Näkyis mun naama tässä? Näkyy. Näkyykö se niinku jotenkin oudossa kulmassa, kun tein tuollainen kuitenkin aika alaspäin? No katso. Mistä se näkyy? Sieltä ruudusta. Mene toiselta puolelta. Se on vaan hullun laaja. Se on kyllä aika laaja. Siksi se on oikein kalan silmä. Ai, se on kalan silmä. Ja. Moi. Moi. Puhu sää. Ollaanko me niinku lapsus? Moikka, me ollaan lapsus. Ja me tehtiin taas uusi biisi, mut syyllistyttiin kyllä tällä kertaa ehkä tekijänoikeusrikokseen, tai siis ei tollain. Syyllistyttiin kyllä tällä kertaa varmaan vähän plagiointiin, koska on tosiaan tämmönen biisi vähän niinku samanlainen tehty aiemminkin, mutta ehkä tää ei oo sillänsä niinku tuomittavaa, koska me omistetaan kuitenkin oikeudet tähän biisiin. Kokeillaan. Katsotaan, tuleeko tuomio. On ensimmäinen toukokuuta, eli ilon päivä. Ei se haittaa. Tahdotaan kiittää joka tykkääjää, vaikka Anssi ei olekaan täällä. Tänään saatiin 400 tykkääjää. Kamuista ja tuttavista. Joo, ja studioaikaa on luvassa. Uusi biisi ennen kesälomaa. Se oli ihan hyvä. Joo, käytellään tollain loppuun. Eiks tää ollut se otto? Ei.